Tervetuloa kaikille. Mä haluan jakaa muutaman asian Markuksen evankeliumista luvusta 11. Mutta ennen sitä rukoillaan ihan lyhyesti tässä. Kiitos Herra jokaisesta, kuka katsoo. Kiitos Herra jokaisesta, kenen sydän on auki ottamaan Herra sulta asioita vastaan. Opeta meitä sun sanasi kautta ja Pyhänkin avaa nämä kirjoitukset, me voidaan ottaa vastaan, mitä sulla on meille sanottavaa. Kiitos Herra siitä, että sä oot luvannut olla meidän kanssa ihan aina. Tästä ajasta iankaikkisuuteen. Ja sä opetat meitä, sä johdatat meitä, sä avaat meille kirjoitukset ja johdatat meidät kaikkeen totuuteen. Jeesuksen nimessä. Amen. Mä haluan puhua teille ensisijaisesti siitä, että miten me puhutaan asioihin ja tämä aihe on puhu vuorelle. Sä voit sanoa siellä, että puhu vuorelle. Kaikki ei sanoa, että puhu vuorelle. Amen. Lähdetään katsoa, mitä tämä aihe pitää sisällään. Ja mä luulen, että sulla on jo joku ajatus tästä. Heti pomppas mieleen, että mitäköhän tässä nyt lähdetään käymään lävitte, mutta tämä Markus 11 niin sisältää yhden Uuden testamentin voimakkaimmista uskon opetuksista. Ja myös Jeesus käyttää tässä luvussa viikunapuuta ja vuorta vertauskuvana tämmöistä hengellistä todellisuudesta. Me lähdetään lukemaan, eli Markus 11 ja 12 mennään tänne eteenpäin. Kun he seuraavana päivänä lähtivät Betaniasta, oli hänen nälkä. Ja kun hän kaukaa näki viikunapuun, jossa oli lehtiä, meni hän katsomaan, löytäisikö ehkä jotakin siitä, mutta tultuaan sen luo, hän ei löytänyt muuta kuin lehtiä, sillä silloin ei ollut viikunan aika. Niin hän puhui ja sanoi sille, älköön ikinä enää kukaan sinusta hedelmää syökö, ja hänen opetuslapsensa kuulivat sen. Ja jäi 15. Ja he tulivat Jerusalemiin, ja hän meni pyhäkköön ja rupesi ajamaan ulos niitä, jotka myivät ja ostivat pyhäkössä, ja kaatoi kumoon rahanvaihtajan pöydät ja kyyhkysten myyjäin istuimet, eikä sallinut kenenkään kantaa mitään astiaa pyhäkön kautta. Ja hän opetti ja sanoi heille, eikö ole kirjoitettu, minun huoneeni on kutsuttava kaikkien kansojen rukoushuoneeksi, mutta te olette tehneet siitä ryövärien luolan. Ja ylipapit ja kirjanoppineet kuulivat sen ja miettivät, kuinka saisivat hänet surmatuksi, sillä he pelkäsivät häntä, koska kaikki kansa oli hämmästyksissään hänen opetuksistansa. Illan tultua he menivät kaupungin ulkopuolelle, ja kun he varhain aamulla kulkivat ohi, näkivät he viikunapuun kuivettuneen juuriaan myöten. Silloin Pietari muisti Jeesuksen sanat ja sanoi hänelle, Rappi, katso, viikunapuu, jonka sinä kirosit, on kuivettunut. Jeesus vastasi sanoi heille, pitäkää usko Jumalaan. Totisesti minä sanon teille, jos joku sanoisi tälle vuorelle, kohoa ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuman, minkä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Sen tähden minä sanon teille, kaikki mitä te rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tulema. Ja kun seisotte ja rukoilette, niin antakaa anteeksi, jos kenellä teistä on jotakin toistensa vastaan, että myös teidän isänne, joka on taivaassa, antaisi teille anteeksi teidän rikkomuksenne. Mutta jos te ette anna anteeksi, niin ei isänekään, joka on taivaassa, anna anteeksi teidän rikkomuksianne. Tässä on mahtava tarina siitä, mitä Jeesus teki, ja hän kulki näissä kaupungeissa, ja Jeesuksella oli nälkä. Ja kun Jeesus näki tämän viikunapuun, niin se näytti päälle päin siltä, että siellä olisi hedelmää ja näin poispäin.
Niin tämä kuvastaa myös sitä niin kuin meille tänä päivänä ja maailmalle, mitä tästä voidaan niin kuin oppia. Tämä oli itse asiassa ainut kerta Raamatun tekstissä, missä Jeesus niin kuin kiroaa jotakin ja ihme tapahtuu. Niin tämä alkoi niin kuin elämää uudella tavalla niin kuin, ja valaistumaan. Ja mä myös rohkaisen sua tutkimaan tätä aihetta vähän lisää. Ei pelkästään tämän pohjalta, mitä tässä nyt käydään lävitse, vaan sä voit käydä itse tätä asiaa lävitse. Ja tämä aukeaa mahtavalla tavalla, kun me vietetään sanassa aikaa. Mutta tämä viikunapuu näytti hyvältä, mutta se oli hedelmätön. Ja puu oli täynnä niitä lehtiä. Eli se näytti lupaavalta Jeesuksen silmissä, että hei, että tuolla on toi viikunapuu, että hei, nyt mä lähden katsomaan sieltä sitä hedelmää. Mutta sitä todellista hedelmää ei siellä ollut. Ja tämä on vertauskuva Israelille ja samalla myös tämän ajan seurakunnille, että ulkoinen tämmöinen uskonnollisuus ei ole sama asia kuin todellinen hedelmä. Eli vaikka näyttäisi päällepäin tosi hyvältä ja olisi puitteet kunnossa ja näin poispäin, niin jos me ei kanneta sitä todellista hedelmää, niin se ei ole hyvä. Ja Jeesus ei kiroa ihmisiä, vaan hän paljastaa tämmöisen hengellisen periaatteen. Eli tämä hedelmättömyys ei ole lopullinen niin kuin tuomio, vaan Jumala kutsuu muutokseen. Ja Jeesus näytti tällä opetuslapsille, että Jumalan valtakunnassa hedelmä tulee uskon ja sanan kautta. Ja mahtavaa, miten Jumala niin kuin paljastaa erilaisia asioita. Ja myös tämä, niin kuin, mitä tässä tämä viikunapuu kuivettu, niin se ei ollut se juttu. Se ei ollut se että näin tapahtui, vaan Jeesus halusi niin kuin näyttää opetuslapsille tästä asioita. Ja nyt kun tämä on kirjoitettu meille, niin me voidaan myös oppia tästä asioita. Ja tässä tulee tosi selkeästi myös uskon ydin on se, että mitä me puhutaan, niin sitä meidän niin kuin, suu on täynnä ja me luodaan meidän puheella asioita. Ja sitten tässä, missä puhutaan tästä vuoresta niin Jumala ei ikään kuin ohjaa meitä puhumaan siitä vuoresta tai suurentelemaan sitä tai näin poispäin ja ikään kuin näyttämään ja keskittymään, että miten suuri tämä vuori nyt on tai minkälaiset nämä ongelmat meidän elämässä on, vaan meidän tulee puhua. Ja tässä on tämä, että uskokaa Jumalaan. Eli meidän tulee omistaa Jumalanlaatuinen usko meidän elämässä. Jeesus ei osoita tätä viikunapuuta nimenomaan niin kuin ihminen, vaan opetuksena, niin me voidaan saada tästä nyt, niin kuin, kun me kuullaan Jumalan sanaa, niin usko nousee siitä Jumalan sanan kuulemisesta. Ja nimenomaan Jeesus siirtää huomion pois tästä viikunapuusta uskoon ja puhumiseen. Että mitä sitten seuraavaksi tapahtui, oli sitten täällä temppelissä se puhdistus. Että oikeasti, että mehän ollaan nytten uuden ajan näitä Pyhän Hengen temppeleitä. Niin mitä meidän sisällä on, niin silloin tosi iso merkitys siihen, että mitä me puhutaan ja mitä me sanotaan ja mitä me tehdään. Ja vaikka ikään kuin puheet olisi hienoja ja päällepäin näyttäisi asiat hyvältä, mutta jos me ei kannata hedelmää, niin ei sillä tee mitään. Se on kuivettunut, se kuivettuu. Ja missä ne meidän juuret on? Jos me ollaan Kristuksessa,
niin kuin sana sanoi, että pysykää minussa, niin minä pysyn teissä ja te kannatte paljon hedelmää. Niin Jumala saa aikaan sen hedelmän meissä. Ja jos me pysytään hänen sanassa, hänen opetuksissaan, niin silloin me voidaan nähdä se muutos meidän elämässä ja myös se työ meidän kautta. Ja meidän tulee nimenomaan, niin kuin mä äsken sanoin, että meidän tulee puhua sille vuorelle, ei vuoresta. Eli Jeesus ei opeta, että kuvaile sitä vuorta tai valita siitä vuoresta tai kerro kaikille, kuinka suuri sun vuori on. Ja Jeesus sanoo, että joka sanoo tälle vuorelle, että heittäydy mereen, niin se tapahtuu. Ja meidän ei tarvitse valittaa vuoresta, meidän ei tarvitse lisätä sen vuoren painoa puhumalla vaan sitä ongelmaa, vaan itse asiassa suurin ongelma tässä meidän elämässä ei ole ne vuoret tai ne puute jostakin, mitä meillä ei ole, vaan meidän suuri vuori on itse asiassa meidän ajattelu ja mitä me puhutaan. Että useimmat uskovat on hiljaa sen vuoren edessä. Eli tämä vuori kuvastaa erilaisia haasteita meidän elämässä. Mitä se voi olla? Se voi olla sairautta, se voi olla puutetta taloudellisesti, se voi olla työttömyyttä tai se voi olla mitä tahansa, mikä on ikään kuin myös kirousta ihmisen elämässä. Että sä et ole vapaa jollakin alueella tai joku haaste vaan sun elämässä, että mikä haastaa sitä sun uskoa, että miten sä toimit siinä tilanteessa. Ja meidän usko aina koetellaan, mitä me ollaan syöty, mikä on se meidän sydämen usko, niin se ratkaisee, miten me toimitaan niissä tilanteissa. Ja usko toimii, kun me puhutaan. Eli usko vapautuu puhumisen kautta. Ja usko ei ole passiivinen tunne. Usko ei ole tämmöinen hiljainen toive. Usko vapautuu sanojen kautta, aivan kuten Jumala toimi luomisessa. Eli Jumala loi sanalla, ei ajatuksilla. Eli 1. Mooses 1 sanoo, tai se ei sanonut näin, että Jumala ajatteli tulkoon valkeus, vaan se sanoi, että Jumala sanoi. Ja luominen tapahtui julistetulla sanalla. Se on mahtavaa, kun me julistetaan Jumalan sana, kun meidän suusta tulee Jumalan sana, niin se on itse asiassa uutta luovaa, koska meidät on samankaltaiseksi luotu puhumaan, julistamaan asioita ja tekemään sen mukaan, mikä on Jumalan sanan mukainen. Ja Jeesus ei käske meitä katsomaan vuorta, tutkimaan vuorta tai analysoimaan sitä vuorta. Hän käskee meitä puhumaan vuorelle. Ja mistä vuoresta me puhutaan, niin vuoret ei ole meidän persoonallisia ongelmia. Ne voi olla vihollisen valheita ja esteitä, jotka on istutettu meitä vastaan. Eli vihollinen on se, kuka haluaa tuoda ne vuoret ja ongelmat meidän elämään. Mutta Jumala haluaa tuoda läpipääsy aina niistä. Ja itse asiassa Jumalan sana on jo lähetetty, että me voidaan tästä ilmoitusta sanasta saada kiinni ja ymmärtää se meidän auktoriteetti, mitä me voidaan käyttää meidän sanojen kautta myös. Me joko kirotaan tai sitten me siunataan ja julistetaan erilaisia asioita, joko me puhutaan pahaa tai joko me puhutaan hyvää. Ja me ei itse omisteta vuoria. Sano, että minä en omista vuorta. Ja ne ei ole meidän vuoria. Ja oikeastaan mun vuoret, mitä olen huomannut tässä, on monesti
nimenomaan just tämmöisiä vihollisen valheita, jotka on istutettu niin kuin ihmisten elämään. Kun opettaa sanaa ja muuta, niin huomaa, miten vihollinen on erilaisia valheita istuttanut, mitkä on kasvanut sit suureksi vuoreksi ihmisten elämässä. Niin saa vaan niitä puhua auki, Jumalan totuutta, mikä on Jumalan sanan mukaista, niin ne vuoret sitten niin kuin siirtyy pois paikaltaan. Ne lentää mereen, eikä kukaan niitä valheita enää sieltä meren syvyydestä hae. Ja yksi hyvä juttu on myös ymmärtää kiitos ja ylistys ja uskon puhe. Eli jos me ajatellaan meidän puhetta ja sitä uskoa, niin uskon sanat liittyy kiitokseen. Eli Markus 11.24 sanoo, uskokaa, että olette saaneet sen. Eli kiitos ennen kuin sä näet sen niin kuin tuloksen, niin se on uskon julistusta. Kiitos Herra, että tämä asia tulee. Ja jos sulla on vaan varmuus siitä, että mikä on Jumalan tahto sun elämässä, niin sit sä voit uskoa sen todeksi ja kiittää jo siitä, että hei, kiitos Herra, että mä olen terve. Kiitos Herra, että nämä asiat ratkeaa ja mun ei tarvitse olla näissä niin kuin haasteissa tällä tavalla, vaan mä uskon julistuksen kautta luon pääsyn ikään kuin ne ovet aukeaa niistä suljetuista ovista sen uskon julistuksen kautta ja kiitoksen kautta me päästään ikään kuin eteenpäin. Ja niin kuin sanakin sanoi, että niin kuin, mikä se oli, ilolla me ammennetaan vettä pelastuksen lähteistä. Niin me saadaan todella ilon ja sen kiitoksen kautta niin kuin mennä eteenpäin. Ylistys ja palvonta niin kuin avaa tämmöisen hengellisen ilmapiirin. Kiitollinen sydän on vahva uskon sydän. Kuuntele tarkasti, mä kirjoitan ylös, että kiitollinen sydän on vahva uskon sydän. Ja ylistys tekee niin kuin ylistys tekee tilaa pyhän hengen toiminnalle. Että me ylistetään, palvotaan Jumalaa, me korotetaan Jumalaa ja mitä Jumala pystyy niissä asioissa tekemään ja kuka hän todella on, niin me julistetaan sillä sitä voittoa. Ja yksi huomio pitää ottaa myös, että me eletään aina voitosta käsin, kun me ollaan uudesti syntyneitä. Me ei olla tappiotilassa, vaan Jeesus on saanut sen voiton. Ja kun me ollaan hänessä, niin me ollaan voittajien puolella. Jos Jumala on meidän puolella, kuka voi olla meitä vastaan? Ja kun me kiitetään ennen kuin asia on tapahtunut, me astutaan ikään kuin siihen tilanteeseen Jumalan näkökulmasta. Eli kaikki asiat on niin kuin kyllä ja aamen. Ne asiat on niin kuin ratkennut. Ja kiitos aina ennen sitä tulosta on tämmöinen ikään kuin uskon alinmuoto. Eli sä kiität siitä, että se asia tulee. Ja sitten ylistys murtaa epäuskon tämmöisen niin kuin, ilmapiirin. Eli kun sä ylistät Jumalaa, niin se ikään kuin murtaa sitä epäuskon ilmapiiriä. Ja sitten palvonta nostaa meidän katseet pois sitä vuoresta suoraan Jumalaa. Että me ei tarvitse katsella niitä vuoria, mitä on, vaan me kiinnitetään meidän fokus Jumalaan, kuka on suuri Jumala. Ja vuori ei siirry sillä hiljaisuudella, vuori ei siirry valittamisella, vuori ei siirry analysoimalla sitä, vuori siirtyy, kun me puhutaan uskon sanoilla. Sano, että minä puhun uskon sanoilla. Amen. Sano vielä, että minä puhun vuorelle. Minä puhun vuorelle. Minä en valita vuoresta. Sano vielä, että minä en valita vuoresta. Minä uskon ja siksi puhun. Sano vielä, että minä uskon ja siksi puhun. Ja Jumalan usko minussa siirtää esteet ja vapauttaa Jumalan tahdon elämään.
Amen. Ja mä haluan kutsua sut tähän niin kuin, totuuden äärelle, että Jumala on todella tehnyt valtavaa työtä meidän elämässä. Ja Jeesus tuli toteuttamaan Jumalan täydellisen tahdon täällä maan päällä. Hän tuli saarnaamaan vangitulle vapautusta. Hän todella teki ihmeitä, hän paransi ihmisiä ja hän teki sitä työtä todella, että ihmiset saa vapauden ja kaiken sen todellisuuden. Ja itse asiassa pelastussana, niin kreikan kielen sanasta, mitä kulkee tuossa Raamatussa, niin se on sozo, S-O-Z-O. Niin se liittyy parantumiseen, se liittyy vapautumiseen, eli kaikista demoneista ja muista tällaisista mielen alueen asioista. Se liittyy nimenomaan uudesti syntymiseen. Niin kaikki tämä vapautus, meidän henki, sielu, ruumis saa kokea sen vapautuksen, pelastumisen. Että todella tänään, jos sä kärsit jotakin näistä alueista, että sun sielu on rikki, sun tunteet on vähän sekaisin tai erilaisia asioita, mitä sä koet sun elämässä haastaviksi, sulla on huono itsetunto tai jotenkin tämmöisiä. Tiedätkö, Jumala tuli ja kärsi rangaistuksen meidän puolesta. Me voidaan myös eheytyä sisäisesti ja myös kokea meidän hengen uudistus, jos sä et ole koskaan kokenut vielä uudesti syntymistä. Eli sun henki tulee uudeksi. Pyhä henki tulee suhun asumaan. Ja sitten vielä tämä ruumis, niin sekin voi tänään parantua näiden sanojen kautta, jos me uskotaan Jumalan sanaa. Ja tässäkin, kun tämä temppeli puhdistettiin, niin sieltä ajettiin ulos kaikki, mikä sinne ei kuulu. Niin jos me ymmärretään se, mikä on Jumalan täydellinen tahto meidän elämään, että meidän henki on uusi, meidän sielu on uudistunut. Esimerkiksi jos on aikaisemmin ollut huono itsetunto ja kärsii erilaisista asioista, mitä menneisyydessä on tapahtunut, niin me saadaan uudistua mielemme uudistuksen kautta. Ymmärtää se, että me ollaan uusia luomuksia. Kaikki vanha on kuollut, uusi on tilalle tullut. Niin erilaiset asiat, mitkä on ollut haasteita meidän niin kuin sielussa. Sielu tarkoittaa järki, tahto ja tunteet. Niin nämä asiat voi tulla uudeksi. Ja myös tämä ruumis on todella sitä varten, että tämä on Pyhän Hengen temppeli. Me voidaan kokonaisesti saada kokea pelastuminen jokaisella elämän osa-alueella. Eli tämä ruumis ja sitten kaikki, mikä liittyy meidän elämään, meidän talous, perhe, työ, vapaa-aika, kaikki voisi julistaa sitä kaikilla alueilla, että Jeesus Kristus on mun Herra taloudessa, perheessä, työpaikalla ja näin poispäin, että me voidaan todella kokonaisvaltaisesti tunnustaa, että Jeesus on minun Herrani. Hän hallitsee minua ja hän on ostanut mut omakseen hänen kallillaan verellä. Ja jos et ole vielä uudesti syntynyt ja kokenut tätä pelastavaa voimaa, mikä todella Raamattu sanoo, että evankeliumissa on Jumalan voima itse kullekin uskovalle. Halleluja. Kuka uskoo, niin me saadaan todella kokea se uudesti syntyminen. Jos sä koet itse, että sä oot jollakin alueella vielä vajavainen näissä alueissa, niin sä voit astua siihen mitä Jumalalla on sulle antaa tänään. Joko sä et ole koskaan antanut elämää Jeesukselle, tai sitten joku asia vielä puuttuu siitä, että hei, että sä et koe, että sun sisimmässä on se varmuus siitä, että Jumala on todella sun Herrasi jokaisella elämän osa-alueella. Sä voit antautua Herralle ja tehdä parannusta erilaisissa asioissa, että tämä alue on vielä niin kuin mun omissa käsissäni.
Että sä kontrolloit omalla järjellä ja sillä mielellä, että tätä asiaa mä en pysty oikein antaa Jumalalle. Usko Jumalaa, luota häneen. Usko aina sitä, älä pelkää. Jätä kaikki Herran haltuun. Herra pitää susta huolen. Tai sitten sulla on vain epävarmuus siitä, että ootko sä uudesti syntynyt. Todistaako Pyhä Henki sun sisimmässä, että sä olet Jumalan lapsi. Niin jos sulla ei ole tätä varmuutta tai sä haluat ensimmäistä kertaa antaa elämässä Jumalalle, tai sitten jotakin on käynyt, mikä ei ole linjassa Jumalan sanan kanssa, sä et voita sieluja ja ihmisiä ei tule pelastukseen sun kautta, sä et ole ollut se todiste, sä et ole ollut hyvä palvelija, niin sä voit kääntyä Jumalan puoleen ja sanoa, että hei, Herra, anna anteeksi mun synnit, mä haluan kääntyä takaisin ja uudistaa tämän matkaliiton sun kanssa. Ja tästä päivästä eteenpäin mä haluan seurata sua, minne ikinä sä haluat mut viedä. Mä haluan sanoa, mä haluan tehdä, mä haluan olla sitä, mitä sä haluat mun olevan ja tekevän ja sanovan. Jeesuksen nimessä. Jos sä haluat, niin sano tää rukous mun perässä sydämestä ja ääneen. Jos sä haluat uudistua, jos sä haluat ensimmäistä kertaa vastauttaa Jeesuksen sun elämään, tai sitten jotakin on tapahtunut, sä et ole enää niin lähellä Jeesusta, sä oot menettänyt sen ensin rakkauden Jumalaan, ja siihen kaikkeen ihanuuteen, mitä Jumalalla on meille tarjolla, niin sä voit vastaanottaa sen tänään. Sä voit kääntyä Jumalan puoleen ja jatkaa elämää uudella tavalla ja sä saat voiman. Ja Pyhä Henki tulee suhun, niin sä saat voiman. Ja Raamattu sanoo, että joka aamu on armo uusi. Eli me saadaan se armo, meitä on armosta pelastettu ja me saadaan myös voima elää sitä elämää Jumalan tahdon mukaan. Amen. Ootko valmis? Rukoillaan yhdessä. Kaikki mukaan. Ääneen. Sä voit ääneen tunnustaa. Sano mun perässä, että rakas Jeesus. Sano uudestaan, että rakas Jeesus. Anna sen kaikua sun suusta oikein kunnolla. Sano, että rakas Jeesus. Tule mun sydämeeni. Anna mun syntini anteeksi. Pese mut puhtaaksi. Ja vapauta mut. Kiitos Jeesus, että kuolit puolestani. Uskon, että nousit ylös kuolleista. Haluan antaa elämäni sinulle. Tule elämäni Herraksi. Kiitos Jeesus, että olen omasi, eikä koskaan palaa takaisin. Seuraan sinua, minne ikinä minut lähetät, ja sanon, mitä käsket minun sanoa. Ja olen, mitä sanot minun olevan. Amen. Haluan julistaa sulle kaikki sun synnit anteeksi. Ja mä haluan rohkaista sua vaan, että Jumalan palvelina, älä koskaan käänny enää pois Jumalasta, vaan aina käänny Jumalan puolelle. Jos tapahtuu jotenkin virheitä, niin käänny nopeasti takaisin. Älä anna viholliselle mitään sijaa sun elämässä. Älä anna niiden vuoria tulla niin suureksi. Älä puhu niistä vuorista, vaan puhu niitä vastaan. Ja anna sen vapauden tulla todelliseksi sun elämässä. Puhu Jumalan sanaa, puhu totuutta, puhu niitä asioita, mitä todella Jumala haluaa sun puhuvan. Älä päästä sammakoita sun suusta. Oo tarkka, mitä sä puhut. Ja sun elämä tulee näyttää paremmalta ja paremmalta sen kautta, kun me saadaan Jumalan sanasta kiinni. Jos sä oot jossakin yksin, jossakin paikkakunnalla, missä sulle ei ole seurakuntaa, missä sulle ei ole paikkaa tai tämmöisiä uskovia ihmisiä ympärillä, niin etsi itselle semmoinen. Jos sä oot täällä Mikkelin lähellä, niin tuu meidän seurakuntaan ilonvirta.fi-sivulta löydät lisätietoa. Ja jokaiselle on oma paikka Kristusruumiissa. Ei kaikki kuulu Ilon virtaseurakuntaan, mutta sulla on just oma paikka. Löydä se, etsi se paikka, niin sä löydät sen oman hengellisen kodin, mistä saa hengellistä ravintoa. Mutta toivottavasti tästä oli jotakin hyötyä sun elämään. Mä haluan siunata vaan sua, missä sä ikinä oot. Jos sä ajat autolla, jos sä, Herra, siunatkoon sun matkat, lähtemiset ja tulemiset. Oo rakastettu Jumalan oma lapsi. Amen.